Toinen treenipäivä Milosin Muscle Campilla, eli lauantai aamuna se lähti, siinä ei kauhean pitkin yöuni oltu saatu, mutta siinä heti alkuun pistettiin sekoitukseen kaikki, ainakin ensimmäiseen treeniin tarvittavat ravinteet, eli palkkarit ja intrat ja shokit sun muut sieltä matkaa. Sitten käveltiin se hulppea, mitäköhän 300 metrin matka. Sitä luokkaa. Wolfille. Ja toisin kuin edellisenä iltana, niin tää oli jo hyvä siinä mielessä, että me jouduttiin menemään takakautta sinne sisään, koska sali ei ollut vielä niin kuin varsinaisesti auki. Joo, se oli käytössä vaan meitä varten privaatti setti Wolfilla, että se on ihan hauska. Joo, se oli jännä, se oli ihan sinänsä näppärä, kun oli tosissaan tyhjä sali sitten ihan vaan meidän käytössä, että siellä sitten respassa kokoonnuttiin taas ja oli aika freshin näköistä porukkaa siellä, mutta shokit, porukka veteli siellä naamari ja siellä oli intrat sekoiteltuna ja siitä sitten päivän ensimmäiseen treeniin, joka meidän kohdalla oli deltsit, olkapäät. Se oli olkapäät. Mä olin itse lukenut sitä ohjelmaa jotenkin ihan niin päin honkia. Mä olin varmaan polven lämmittämillä sun. Joo. Mäkin luulin, että oli jalat aamulla, mutta ei ollut. No siinä oli deltsit sitten ja toki niin kuin deltsit oli saanut osumaa siitä edellisen päivän rintatreenistä ihan jonkin verran, niin olihan se jännä, mutta toisaalta kyllä sen ainakin mä pystyin tekemään ihan hyvin, että mulla se oli taas kolmas päivä jo peräkkäin niin kuin samaa lihasryhmiä, että siinä vaiheessa huomasin, että oli varsinkin niistä kahdesta punneruspäivästä, niin kyynärpäät itsellään vähän heikko kohta ollut, niin oli aika hyvin ottanut itteensä siinä, sen huomasi, että alkoi lämmittelee. Arvasin siinä vaiheessa, että saattaa pikkasen vaikuttaa niin kuin liikevalintoihin siinä reissä. Tämäkin deltsitreeni se aloitettiin taas kahdella hittiliikkeellä ja siinä oli niin kuin vipunostot sivulle istuen ihan käsipainoilla ja sitten smitti pystypunnerus. Ja me aloitettiin siinä niillä vipareilla. Joo. Ja sitten kun sulla on se, että sä et pystynyt sitä smitti pystypunnerusta tekemään, niin sä teit vaan kaksi rundia niitä vipareita. Niin teki tuplat viparat käytössä korvassa sitten. Mutta se miten ne viparitkin tehtiin siinä, niin siinä oli kaiken näköistä pudotusta ja pakkoa ja tolleen. Toisin kuin se edellisen päivän niin kuin rintatreeni, mikä mulla meni vähän harakoille just niiden kahden ekan liikkeen takia. Niin toi olkapäätreeni oli kokonaisuudessaan mulla ihan eri luokka, että se meni tosi hyvin perille just sinne, minne pitääkin. Ja mä pystyin ihan kaiken tekemään siinä. Itse asiassa niissä vipareissa oli vähän sama idea kuin edellisen päivän hitissä siihen alkuun. Eli siis samalla tyylillä. Joo, samalla tyylillä. Eli hitas kontrolli ekassa painoissa, painoa lisää. Sitten toiseen suuntaan kontrollia, sai tehdä vähän räjähtävämmin nostot. Ja sitten viimeisessä käytännössä pääsi jo niin kuin pikkasen sai rutata. Kuitenkin lihaksella. Joo. Sen jälkeen päästiin taas Giant-settiin ja tässä meidän olkapäätreenissä oli Olli meidän pääasiallisena ohjaajana. Ja siinä Giant-setissä oli sitten hirveä litania ja kaikki erilaisia vipunostoja sun muita. Siellä oli välissä pystypunneruksia ja pystysoutuja ja vähän jotain räjähtävämpääkin liikettä. Se oli erittäin monipuolinen ja pitkä Giant-rundi. Henkkohtaisesti niin kuin, ei mitään ongelmia sen kanssa, että siellä oli ihan jänniäkin liikkeitä, muun muassa se Bradford Press, missä niin kuin nostellaan vaan tankoa edestakaisin päällään yli. Pakkotoistoja tehtiin aika paljon ja tollaista, niin kyllä mä sain henkkohtaisesti tosi hyvin ajettua deltsit loppuun sillä rundilla. Siinä niin kuin viimeisillä rundeilla niin muistaakseni se joutui antaa pakkotoistoja, kun mä tein pelkillä käsillä. Ei ollut siis käsipainoa käsissä, vaan oli pelkät tyhjät kädet. Sä joudut vähän joitain liikkeitä väliin. Mutta joo, pikkasen tai käytännössä korvaamaan, että siellä oli just niin pystypunnaruksia eri versioita, mitkä olisi mennyt varmaan pystynyt tekemään, mutta ei viittynyt riskeeraa enää tuossa vaiheessa, kun se oireili selkeästi. Niin sitten käytännössä korvaa niitä pystysoudulla ja tuon tyyppisen liikkeellä. Siis mulle ihan eri luokan treeni käytännössä kuin se edellisen illan rintatreeni. Tosin yksi sellainen juttu, mikä jää vähän niin omalta kohdalta puuttumaan, eli mä tein pari rundia loppuun yhden käden räjähtäviin taljavipareet sivulle, mutta toi oli hyvä treeni. Sen jälkeen niin siellä itse kukin niin vähän safkaa veteli naamariin, että yritettiin tankata taas vähän lihasta, kun oli luvassa toinen treeni illalla vielä. Ja se oli tosissaan aika kätevästi järjestetty, että sitten kun oli näitä luentoja, lauantaina oli siinä niin kuin Wolfin vastapäätä, kun käveli kadun toiselle puolelle, siinä oli joku kahvila ja siellä joku ihme kabinetti, niin sinne vaan. Ja siellä sitten Milosi selitteli, muistaakseni ensimmäisen
luennon aiheena nyt oli treeni tai jotain. Käytännössä kaikilla luennoilla vähän käytiin vähän kaikkia aiheita, mutta niin kuin painotus oli aina mikä oli. Ja siinä saatiin vähän kysellä ja mäkin vähän yritin grillailla siinä millaisia tietyistä aiheista. Että mielenkiintoisia tuollaisia keskustelu kautta niin kuin luento. Tuokioita nekin oli, et sähän et niihin päässyt, kun sulla oli... Tapani mukaan lintsasi. Koulusta tuttu. Joo, koulusta tuttu lintsaaminen. Painoin hotellille nukkumaan. Joo, joo. Mä en oikein pulopitissa viihtyvää sorti. Ei, siis todellisuudessa niin mä kävin hoidattaa noita käsiä. Nyt kun Tampereella olin, niin se hyvä mahdollisuus tuli käydä siellä oikeasti ammattilaisen kanssa. Sen takia joutui tuon yhden luennon tuosta vähän se skippaamaan. Mut kyllä siinä välissä sitten ehdittiin pientä lepiä ottamaan siellä hotellilla, mikä oli ihan vieressä. Ja sitten taas uudestaan sekoiteltiin Intrasports drinkit sun muut sinne valmiina tokaa treenin varten. Ja se oli sitten jalat. Sitä ja. Mä olin itse odottanut eniten, koska aina mun mielestä niin kun sen treenityyliin ultimate mittari on se, että kuinka kova jalkatreeni sillä saa aikaiseksi. Että se oli vähän erityyppinen itse asiassa kuin nuo muut treenit, että siinä ei otettu hittiä alkuun. Siinä ei otettu näitä heavy duty-sarjoja, vaan aloitettiin suoraan Giantsetellä ja siinä oli Kivisen Tero tosissaan piiskuttamassa. Oikea kaveri oli valittu siihen lihasryhmään treenauttamaan, koska se on kuitenkin pikkasen spesiaali osasto, se jalkaosasto, niin se on kiva, että sit siinä on kaveri, joka on sopiva velvo, mutta oikealla tavalla semmoinen perseelle potkija tuossa hommassa. Joo, siinä lähdettiin niinku smittikyykyistä erilaisista, et vaikka siinä yritettiin kovasti puristaa niinku hitaasti reisillä ja tolleen noin, ja painoja ei hirveästi tarvinnut käyttää, mikä oli munkin polville erittäin niinku hyvä juttu, mutta se oli vähän se liikevalikoima ja järjestys, niin ainakin mulla ja ilmeisesti sullakin, niin alaselkää hapottava. Se oli aika pahasti. Kyllä, että se, että kun siinä ekaksi tehtiin parilla eri tyylillä smittikyykkyä, niin siinä alaselkä meni hapoille. Sen jälkeen jatkettiin niin kuin askelkyykky kävelyllä, se hapottaa lisää alaselkää, sitten mentiin häkkiin, niitä tehtiin parilla ja kolmella eri tavalla, niin nekin alkoi siinä vaiheessa polttaa melkein niin kuin enemmän alaselkää kuin reisiä. Joo, siis se on, eikä se liikevalintakaan, mutta jos se tyyli yhdistää niin kyykyt, varsinkin Smithissä, sitten hemmetin pitkään sarjaan, niin siitä kun lähti eteenpäin, niin oli niin järjetön paine jo alaselässä, eikä siis just se ei päässyt laukeamaan. Ei, koska se koko ajan tuli. Joo. Semmosia, niin snadisti epämiellyttävä olo lantiossa ja lannerangan kohdalla. Mutta sitten kun siinä päästiin pikkuhiljaa niin kuin vähän eristävämpiin liikkeeseen, että siellä tuli sitten niin kuin vaakahäkkiä ja varsinkin prässiä, reisiä, niin yksi koukistuksia. Siinä oli samassa rundissa kuitenkin tavallaan niin kuin etu- ja takareidet. Joo. Niin kyllä se sitten loppujen lopuksi aika hyvin meni perille, että kyllä siellä sai reidet niin kuin aika pitäviin. Ja sitten aina kun kritisoidaan kahdestaan tuossa noita liikavalintoja, niin kuitenkin se mitä muistiin, kun on niin monta ihmistä, niin käytössä ne valitaan sellaiset yleisliikkeet, mitkä pitäisi olla kaikille istuvien. Valtaosalla noin kyykysmitissä niin oli hyvä valinta. Ei sattunut vaan justiin näihin välityksiin. Se nyt oli tiedossakin, että kun on ryhmiä treenautetaan, niin siinä aina joutuu tekemään kompromisseja ja kaikkea. Niin ei voida optimoida yksittäisille treenaajille sitä hommaa. Sen jälkeen sitten otettiin siitä tavallaan se old school häkki. Joo. Se raskaampi häkki siitä ja siinä tehtiin sitten ihan kunnon tollanen stripsetti. Eli siinä heitettiin oliko se 4-15 kilosta per puoli. Joo. Ja sitten aina tehtiin 15 joko omin avuin tai pakotetusti, käytännössä yleensä pakotetusti, minkä jälkeen sieltä lähti lennosta aina yksi levy kerrallaan. Yksi levy yhdeltä puolelta. Joo, ei molemmin puolelta. Ei 15 kiloa niin pois per. Joo. Sitten tehtiin taas 15 siitä ja se koko ajan tavallaan se sarja jatkuu ja kyllä siinä ainakin mulla niin kuin jo viimeistään oliko se kolmannen niin kuin pudotuksen paikalla, niin en edes tiedä kuinka monta toistoa itse sain, että se oli aika pakko toistoa vaan loppuun saakka. Mentiin niin kauan kunnes oli kelkka oli tyhjä. Niin siitä tuli käytännössä 40 toistoa tavalla tai toisella. Kyllä, joo. Ja mä joudun jonkin verran kyllä varomaan siinä polveen, mutta et kyllä se silti niin kuin se oli erittäin sellainen intensiivinen häkkisetti siinä. Ja sitten siitä ihan viimeisenä siirryttiin vielä tuonne vapaapainopuolelle ja siellä sitten taas enemmän vähän taka-akseliin painotettiin, että tehtiin ekaksi niinku paria eri sumokyykkyvariaatiota ihan vapaalta angolla, ei paljon painoa tarvittu. Ja siihen perään sitten kahta erilaista rundia niinku askelkyykkyjä. Mä taisin olla ainoa, joka siinä käytti itse asiassa tankoa niskassa, mutta niinku kehon painolla ja se oli niinku siinä. Ja
no, mun piti tietysti vähän ylimääräistä tehdä siihen, koska lenkkevennys edessä. Miten ei riitä. Mutta tavallaan niin okei, siinä oli omat miinuspuolensa siinä treenissä, mutta oli erittäin hyvä myös siinä mielessä, että mulle ei sattunut hirveästi polviin missään joo. vaiheessa. Ja meni ihan, niin kuin, ihan suht hyvin kyllä reisille perille. Mutta sen jälkeen alkoi olla porukka aika valmista kauraa siirtymään taas hotellille ja tankkailemaan ja lepäilemään seuraavaa päivää varten. Joo. Koska siinä oli sitten vielä tuplatreenit edessä sunnuntaina.